Tarkoituksena on havainnollistaa veden kiertokulkua luonnossa tekemällä sadetta. Työtarvikkeena käytetään kaasupoltinta, kolmijalkaa, kuumennusverkkoa, puolillaan vettä olevaa keitinlasia, alustaa, kylmäkallea tai jääpaloja, kelmua, saksia, tulitikkuja sekä niille tarvittavaa astiaa sekä turvahanskoja. Alussa kelmusta leikataan sopiva palanen keitinlasin päälle. Sytytämme kaasupolttimen. Raapaistaan tulitikku. Asetetaan tulitikkukäsi kaasupolttimen viereen ja avataan kaasuhanaa rauhallisesti. Puhalletaan tulitikku poispäin kaasupolttimesta. Kun liekki on syttynyt, avataan ilma-aukko. Sen jälkeen asetetaan kaasupoltin kolmijalan sisään. On sytytetty, asetetaan se kolmijalan alle. Seuraavaksi asetetaan kuumennusverkko sen päälle ja lopuksi keitinlasi, jossa on vettä. Ja annetaan veden kiehua. Käytetään se turvallisesti pois kuumennusverkon päältä jollekin alustalle ja käytetään suojahanskaa. Sen jälkeen sammutetaan kaasupoltin. Suljetaan ilma-aukko, jotta nähdään liekki, jonka jälkeen sammutetaan kaasuhana. Vesi on kiehunut, asetetaan aluksi leikkaama kelmupala keitinlasin päälle. Varotaan, ettei sormet palaa. Sen jälkeen asetetaan kylmäkalle tai jääpaloja kelmun päälle. Stop. Vesi esittää järveä, jonka vettä aurinko lämmittää. Elmukelmu ja kylmäkalle esittävät kylmää taivasta. Kuuma vesi höyrystyy ja tiivistyy pisaroiksi keitinlasin seinämille ja elmukelmu. Tämä sama ilmiö tapahtuu siis luonnossa, kun aurinko lämmittää vesistöjä ja vettä haihtuu ilmaan muodostaen pisaroita, eli lopulta muuttuu sateeksi. Keitinlasissakin nähdään, kun vesi alkaa valua kohti takaisin maata.